Tervetuloa jälleen Meksikoon. Tällä kertaa kohteena on Tulum. Noin 1,5 tunnin ajomatka päässä Cancunista etelään. Täältä löytyy raunioita ja hiekkarantaa ja kaikkea muuta. Tällä kertaa olen menossa cenoteille, eli tommosille makean veden lähteille, tai ne lähteitä on se vesimonttuja, mitkä on yhdistynyt toisiinsa veden maanalaisilla joilla. Ajattelin, että sinne ei kovin pitkä matka, mutta just menin kyltin ohi, jos sanottiin 10 kilometriä, eli tässä nyt iltapäivä kello 1 auringossa saa polkea varmaan semmosen 45 minuuttia, no puoli tuntia. Menis nopeammin, mutta pyörä on mitä on. Hienot 20-tuumaiset alumiinivanteet. Penkki kohtuullisen alhaalla. Mut kyllä tää tästä olisi voinut ottaa bussinkin, mutta mä ajattelin, että se on vähän tylsä. Mikä ettei vedetään sitten motarin reunassa paskalla polkupyörällä. Lisää raporttia, jos ja kun päästään perille. Tunti läträsty tuolla cenotessa, joka näkyy tässä paikalla. Eli tässä, tämän paikan nimi on Los Dos Ojos, 2 silmää. Ja tää on se pienempi silmä. Tosiaan 10 kilometriä oli aika jäätävä kokemus ja naama taisi vähän palaa, mutta pikku juttu. Sen jälkeen 2 kilometriä hiekkatietä. Polkupyörän satula pyöri kuin puolukka jossain. Mutta perille päästiin. Aivan makea fiilis. Lopulta ole sen verran jäässä, että And because Cartman skipped in order to go to the audition, he was not manipulated. But he was still under control using the anal probe, isn't it? The anal probe is always there, I think. But I don't know. You have seen it actually once or twice. Ehkä yksi reissun siisteimpiä paikkoja. Suosittelen. Kello rupeaa lähestyä 7 ja tää paikka menee kohta kiinni, mutta pakko oli käydä vielä pulahtaa yhden kerran tuossa. Sen verran hieno paikka. Suosittelen kyllä kaikille näitä reikiä meressä, tai järvessä tai maassa. Makeita vettä, ei tarvi kakoa sitä. Ja muutenkin tosi nättiä. No niin, akku loppu, mutta niin käy joskus parhaimmillekin amatööreille. Eli joo, mä lähden tästä polke takaisinpäin. Kiro on siinä varmaan 10 kertaa matkalla, mutta katsotaan, jos saatais peukalla kyytiin vaikka jonkun lava-auton perään. No niin, kotimatka tai paluumatka hostellille, bungalowon on alkanut ja kuten näkyy, niin tuttu ympäristö. Maantie vieressä ja metsikko ainoa. Joo, onneksi sai tätä pyörää korjattua vähän tässä takastulomatkalla. Satula on nyt niinku, se on ihmisten korkeudella, ei enää polvet oo suussa. Ja tää satulan heiluminen edestakaisinkin saatiin pysäytettyä. Joten nyt on ihan loistava fiilis polkee. Taitaa olla pikku myötätuuli. Tarkennuksena sen verran, että korjaaja sanoi, että se on 14 kilometriä tonne Tulumiin. Elikkä tähän taisi tulla tänään tämmönen pikku triatloni aamulla rinkaa ja kaikkien kamojen kanssa. On 4 kilometrin kävely ja sitten pikku polku-urakka ja uimista välissä ja nyt taas poletaan. Mutta tosissaan hyvältä tuntuu.
ensimmäistä kertaa viikkoihin tai kuukausiin Meksikossa palelsi jopa uimisen jälkeen, että on ihan mahtava fiilis. Vielä hienompaa oli, kun sukelteli siellä pikkukalojen kanssa ja nenästä valu räkää, niin ne tuli syömään sitä siihen sentipäähän nenästä. Oli makea fiilis, ei oo sattunut aikaisemmin. Mutta nyt on näköjään voimat sen verran poikki, että ei jaksa tätä kameraakaan enää pitää. Tää keskittyy tähän polkemiseen. Over and out. Hasta la vista, baby. Eikö optimisti laske sivutuulen periaatteessa niinku myöntätuuleksi? Highway 307. Täytyy sanoa, että tää mun pyöräsatula on melkoinen pain in the ass. Oli pakko laittaa Oli siis pakko laittaa pyyhe persäälle, kun toi edellinen pickup taival tuntui jonkun verran hellittäneen jo paikkoja. Mut nyt on shortsit kuivat, joten aloitetaan kuuntelemaan musiikkia. Voi laittaa soittimen taskuun. Jos joku osaa selittää, miksi mun kauluspaita on sisältä vihreä, niin ottakaa yhteyttä. Mä en tiedä, onko tää vakavaa.